Morjesta ihmiset! Nyt ensimmäisenä minä laitan tämmösen pikku arvonnon, niin laitetaan tässä kirpun tämmönen moraattu delfiinivapaa, pilkivapaa. Tällä pystyy jikiä uittamaan tasapainoa. On hyvän tuntuneen vapaa ja siinä on mukana minä laitan niin saaira. Siinä on hyvä ottipeli kuule isommalle ahvenelle. Ottaa siihen pienempikin ahve. Ja siinä on näitä uusia jikipilkkipäätä tuossa. Niin se on sitten se kolme haara alle. Ja se on tosiaan täysin käsin tehty alusta loppuun vapaa. Ja mikä tässä on ero esimerkiksi tavallisen delfiiniin, niin tämä männö, tämä koko jättä, niin tuolta näkyy punainen, niin tämä männö koko rungon läpi tänne asti. Kahvan läpi ja tuolta tullut. Että tämä ei katke, niin kun yleensä vapaa, niin se loppuu tähän ja se tästä yleensä murtuu tästä jostain. Mutta tämä ei katke. Se on jämäkkä vapaa ja tämä setti laitetaan vaikka viikon piästä minä sitten arvon sen jollekin ja kommentoin vaikka sinne pilikkikaavesta jotta ihan mitä vain. Mistä, mitä kaloja tykkäät pilikkiä tai näin nikkästi, niin katsotaan sieltä sitten voittaja suunnilleen viikon piästä. Ja sitten tosiaan niin perjantaina VK-storen verkkokaupassa niin on Black Friday, eli kaikki tuotteet -35%. Ja koskee myös tarjoustuotteita, että kaikista tuotteista -35%, paitsi käsityötuotteista, eli just näistä kirpuvavasta ja vekkulivieheistä, että, mutta kaikista muista, niin -35% ilmaiset toimituskulut on, ja koodilla VK-store, niin sen koodin kun laittaa sitten perjantaina, niin lähtee homma rullaamaan. Ja se on vain perjantaa päivä, koko perjantai, niin silloin voimassa, että ei minnä muina päivinä, että vaikka nyt julkaisen tämän, niin perjantaina alkaa sitten heti kun perjantais kääntyy, niin voitte ruveta sillä koodilla sitten hyödyntämään niitä tarjouksia. Mutta ei mulla tämän kummasempia pilikki kautta odotellessa ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. vkstore.fi